Jo vastasyntynyt vauva suuntautuu ihmiskasvoihin. Noin 6 kuukauden ikään mennessä vauva oppii erottelemaan tunteita kasvojen ilmeistä. Noin 7 kuukauden iässä vauva alkaa suuntautua vahvemmin pelokkaisiin tai vihaisiin kasvoihin. Varhainen kehitysympäristö ja esimerkiksi vanhemman psyykkiset oireet voivat ohjata lapsen kasvojen ilmeisiin suuntautuvan tarkkaavaisuuden kehitystä. Olen Finbren tutkimuksessa valmistellut väitöskirjaa ja osana tutkimustani olen tarkastellut äidin ahdistus- ja masennusoireiden yhteyksiä 8 kuukauden ikäisen vauvan tarkkaavaisuuden suuntautumiseen kasvojen ilmeisiin. Tutkimukseen osallistui 363 vauvaa ja äitiä. 8 kuukauden ikäisen vauvan kasvojen ilmeisiin suuntautuvaa tarkkaavaisuutta tutkittiin silmänliikemittauksen avulla. Olimme kiinnostuneita siitä, miten vauva irroittaa tarkkaavaisuutensa tunnepitoisista kasvoista, erityisesti pelokkaista kasvoista kohti häiriöärsykettä. Tutkimuksessa havaitsimme, että äidin raskausaikaan tai synnytyksen jälkeiseen aikaan painottuvat masennusoireet olivat yhteydessä vauvan voimakkaampaan tarkkaavaisuuden suuntautumiseen pelokkaisiin kasvoihin. Tyttöjen ja poikien välillä ei ollut eroa. Äidin ahdistuneisuusoireet olivat yhteydessä vauvan tarkkaavaisuuteen niin, että raskausaikana koetut ahdistuneisuusoireet lisäsivät vauvan tarkkaavaisuuden suuntautumista pelokkaisiin kasvoihin. Synnytyksen jälkeisillä oireilla ei ollut tällaista yhteyttä. Tavoitteenamme on, että tutkimuksessa kerättyä tietoa voidaan soveltaa lapsen terveyskehityksen tueksi.